Mikä tämä on? Tämä on raha! Mitä en oo väärentänyt? Vittu, mä sain sen. Vainoin sen se televisioon. Mulla on semmonen vitu hieno, semmonen... Ford Mercury. Semmonen vittu hieno, semmonen amerikkalainen, semmonen vitu hieno. Vittu, joku sy... Päästä mun vittu ulos täältä! Huomenta, Virtanen. Virteenä uuteen päivään ja kuulusteluun. Et kanssa taas on alkanut pelaa niiden huumeiden kanssa. Ei taida istolle tänään oikein juttu tuulella. Pääsisimme nyt himaa? No se riippuu tutkijasta, tiedät sen kyllä. Laske housut alas. Levitä jalat. Älä jännitä. Selvä. Voit pukea.